Jaha, tervetuloa S&V-kästin pariin. Puoli vuotta ja jälleen täällä. Jälleen täällä hieman aikaa siinä meni. Luikahti. Jep, luikauksella niin kuin Lempäälän keisari sanoisi. Joo, meillä on mennyt tässä hieman Sukset ristiin ja kaikki muu. ei no siis sukset ei mennyt ristiin, mutta työpaikka mulla vaihtui. Ei olla siis enää samassa työpaikassa, joten hieman hankaloittaa tätä. En mä nyt tiedä, jos samat työajat meillä nyt on vielä, mutta joka tapauksessa hieman tullut haastavampaa tästä. Niin, meillä on kuitenkin eri työajat ja näin. Mutta täällä taas. Joo, mitäs Mitäs tässä on tapahtunut? Pitääkö meidän kerrota? Niin, tässä on nyt, se, että mä vaihdoin työpaikkaa. Ja Viljami on samassa hommissa edelleen. Mulla siis vaihtui ainoastaan työpaikka. Mä vaihdoin Hedin Automotivelle automyyjäksi. Ja ei tässä siis, sulla on ehkä enemmän tapahtunut muuten niinku Kai me molemmille jotain on tapahtunut elämässä kuitenkin mielenkiintoista. Niin. Sulla on mitä sulla on ollut tässä kaikkea? Mitä tässä on, siis kauan tässä on aikaa, kun me viimeksi kuvattiin. Sullahan on tapahtunut aika paljon tässä. Joo. Mitäs uusi auto ja mitä? Niin, sä olit se Volvo-mies. Sitten napsahti tosta semmonen tuleva tai mahdollinen elinkautinen sormus sormessa, jos sitä meinasit. Joo, sitä mä vähän meinasin. Se nakki napsahti. Jep, näin voi sanoa. Mutta milloin se oli, kun te menitte kihloihin? Hei, nyt sä pistit liian paha. Ei niin, näitä ei kyllä voi kysyä. Ei oikein. Nyt kun mä en osaa vastata, niin mä saan kuulla tästä taas. Hyvä kysymys. Olisiko se ollut 10? Mitä 10? Viime vuoden puolella. Mutta apua, tää on nyt noloa. Mä kerron sen ensi jaksossa. Joo, palataan tähän ensi jaksossa. Palataan. Anteeksi, Hani. Joo, eihän noita nyt kaikkia voi muistaa. Ei, mutta kyllä tää pitäisi muistaa. Mä muistan hääpäiväni sitten. Vaikka et sä häihin mennytkään vielä. No en vielä. No niin. Mutta sitten kun mä menen, niin mä muistan ihan varmasti hääpäiväni. Joo. Vielä muutaman vuoden päästä. Puolustuksekseni mä voin sanoa, että mä tiedän sen nyt jo ja osaisin nyt niin kuin luvata, että mä muistan sen silloin. Mutta haluatko avata meillä? Milloin tämä tapahtuu? Ensi kesänä. Ensi kesänä. Eli 2025 tehdään kesänä. jaksoa sitten siellä. Siis 2025. Ei, kun nyt tänä kesänä. Niin, joo. 24. No niin, tänä kesänä. Joo. Sä sanoit ensi kesänä. Siis se tulevana kesänä, ensi kesänä. Mites onko sulla jotain vastaavia? Vastaavia? No ei, no siis naimisiin ei olla nyt menossa. Tai ollaan joskus menossa, mutta ei vielä. Ja olette siis kihloissa? Kihloissa ollaan siis oltu jo ollaan oltu siis 6.9.2023 mentiin kihloihin. Katsot, siellä tuli apteekin hylly. Tuli. Joo, kyllä jos mä en tätä muista, niin mä saan kuulla sen. Se oli sillä, että kato, kun mulla on syntymäpäivä 3.9. ja Peppiin on ollut 9.9. niin se on siinä puolivälissä. Joo. Alright. Pitäisikö mun äkkiä kaivaa se tieto jostain, että mä osaisin kertoa? Ei tarvi. Se on sitten, menitte kihloin kun menitte. Joo. Millaista kun sä oot nyt, tai te ootte nyt ollut yhdessä jo, mä en muista kauan te ootte ollut. Kauan. Niin kun suhteellisen vähän aikaa. Niin. Kun sun puoliso asuu tuolla jossakin Savonlinnassa. Jumalan selän takana, eli Savonlinnassa, niin itärajalla. millainen te näette niin toisianne sitten? No tää on mennyt oikeasti. Tai varmaan silmillä. No, tää on mennyt sen puoleen nyt niinku hyvin, että puoliso on yrittäjä, tekee toiminimellä ratsastusohjauksia, eli ei ole kellään niinku
töissä, eli kelloajat on itse päätettävissä. Voit mennä koska vaan töihin ja tehdä silloin töitä, kun haluat. Niin. Mä itse sinne yleensä vaan viikonloppuisin, mutta hän tulee sitten tänne niin kuin välillä ihan viikollakin. Ja nyt ollaan nähty viime aikoina paljon viikollakin. Okei. Kun sä puhuit ratsastuksesta, niin onko sä päässyt itse ratsastamaan niillä? Se ei Tarkoitan nyt hevosella. Oon ratsastanut elämäni aikana paljon hevosella jo. Aivan, kyllä. Ootko itse kokeillut? Totta kai mä nyt ponilla vaan kerran ratsastanut. Oikeesti? Tiputko? En mä nyt tippunut. Mä oon ammattilainen kaikkea, mihin mä ryhdyn. Sama. Niin kuin tässä podcastissakin. Mm. Niin sä sanoit, että se on käynyt täällä silloin, kun en kerkeä. Ja sit sä käyt siellä. Niin onko teillä ollut nyt mielessä, että te muuttaisitte jompaa kumpaa suuntaan yhdessä? On sit puhuttu. Joo. Me ollaan etitty töitä hänelle täällä ja mulle sieltä ja näin. Onko täällä ollut mitään täällä niinku Porin alueella mitään? Tai tässä lähialueella? On täälläkin suunnalla ollut, mutta se on auki vielä. Joo. Okei. Okay. Kumpaan sä muuttaisit mieluummin? Hän tänne vai mä niin. Sinne vai? No, Satakunta on hieno paikka, mutta kyllä mä mieluummin menisin Savoon vai miten se sanotaan? Savo. Joo. Ei silti varmaan ihan erilainen ympäristö. Niin, ja sitten kun siellä taas sulle ei ole ketään niinku tuttuisia, niin silti kannalta ihan mielenkiintoinen. Niin, ja ylipäätään uudet ympäristöt. Hylkäät meidät tänne. Satakuntalaiset. Patakuntalaiset. Ei ole Satakunta. Satakunta on edelleen sinikeltainen. Cap. No cap. Joo, tässä on siis jonkun verrankin tapahtunut tänä aikana, kun ei ole podcastia tullut. Eikä sä edes muista kaikkea. Nyt en mä siis muista edes puoliakaan, mitä tässä on tapahtunut. Paljon tapahtunut kaikkea. Mutta isoimpana nyt tuo kiilautuminen, mistä en päivämäärää edes muista, mutta sä nyt otit omat pisteet kotiin, kun muistit. Joo, mä saan sitten, että mua silitetään päästä, kun mä muistin tämän. Ja nyt kun mä oon muistanut sen väärin, niin se olisikin vähän olo. Se on melkein pahempi kuin se, että sä et muista sitä lainkaan. Niin. No joo. Mitäs sä oot nyt käynyt ollut töissä, kun sulla ei ole enää lempparityökaveri? Yksinäistä. Mutta teillä on nyt tullut lisää ainakin. Joo. Ei nyt koeta, että puhuu töistä ihan liikaa, mutta kumminkin hieman kiinnostaa myös. Yleisellä tasolla nyt lähtee ääni. Joo, on se erilaista, kun ei äijä ole siellä, mutta päivä kerrallaan. Kyllä mä yksinkin selviin. Onko teillä ollut kiireistä nyt, kun siis tiedetään niinku, autokaupan tilanne, että ei mikään, niinku, ei siis liiku älyttömän hyviä autot, niin onko sulla ollut kiireistä? Joo. Sä oot yksin siellä, kumminkin teillä on aika iso varasto siinä. Niin. Joo. On ollut kiireistä, ei ehdi hyvä, että syömässä ehtii käymään. Okei. Ja mä oon siitä pitänyt huoleen, että ei ole tullut ylitöitä ihan silleen samanlaisesti, mitä esimerkiksi kun sä olit, niin tehtiin joka päivä oltiin ylitöissä, niin siitä mä oon nyt pitänyt kiinni, että työsopimuksen mukaan tehdään ne tuntimäärät, mutta jumalauta, täällä ei enempää tehdä. Niin, ei. Mutta on kiireistä. On kyllä. Ja sit mä oon ollut tosi paljon myös niinku nyt sairaan tässä. Sä oot sairas mies. No sitäkin. Ja mä en oo ikinä pitänyt tämmöistä määrää niinku saikkua. Mä oon varmaan, olisinko mä ollut nyt jo 7 päivää niinku tämän vuoden puolella. Niin ei tätä tai siis joo. 2 kuukautta, niin. Joo. Sitä on nyt silti varmaan paljon liikkeellä. On. Tälläkin hetkellä on kurkku kipeä vähän.
Noniin. Sairastamisesta, niin siis mä en oo kans ikinä ollut näin kipeänä. Näin Siellä se paljon tuli taas. kipeänä, kun toi Mette syntyi, siis päiväkotiin mentiin, niin tuntui, että se on koko ajan kipeänä Mette, tai sitten on itse kipeänä. No mutta se tuleekin päiväkodista aika niinku. Joo, siellä liikkuu kaikki taudit. Paavo tuolla haukkuu kuin. Se on yksinäinen. Tää on vähän, siis mä ajattelen, että tää podcasti voisi olla, tai niinku tää jakso ehkä voisi olla semmonen, että tullaan kertomaan hieman, että mikä tilanne ja missä mennään, mitä tehdään, mitä on tapahtunut. Tällä ei ollut oikeastaan semmoista aihetta. Niin nyt Punaista lankaa. niin ei ollut oikeastaan. Ja nyt tähän meillä on oikeasti jotain kerrottavaa, kun ei nähdä toisiamme joka päivä. Jep, hei muuten tää on hyvä. Et niinku, toki ei nyt. Se on vaan ja ainoastaan positiivinen juttu, että ei olla enää samassa työpaikassa. Joo, voidaan nyt vittuilla sit podcasteissa näistä Ässät-Lukko-otteluista. Ja onko käynyt seuraamaan muuten otteluja? Nyt viime paikallisderby en ollut. Katoin telkkarista joo, mutta en ollut paikan päällä. Joo. Mutta semmoista aika tunteetonta puurtamista niin sanotusti. Joo. Mielestä. Mun mielestä vähän tunne vähän molemmilta. Niin tietysti semmoinen todella ailahteleva kausi molemmilla joukkueilla ollut. Et en mä tiedä, johtuuko siitä vai mistä. No varsinkin Ässillä, kun on ollut semmosia, no alkukausi oli hyvä ja sitten lähti vähän, menee ei niin hyvin. Ja sitten on ollut vaikeuksia maalinteossa. Ja sitten, no teillä on nyt maalivahti vaihtunut ja mitä tykkäät muuten Gibsonista? En tykkää. Mikä siinä on? En tiedä. Tiputtele. Joo, se on vähän semmoinen ailahteleva. Mutta Rubin on ihan hyvä mun mielestä. No, se onkin Otettais mielellään kyllä se toi Rauma. Hei muuten, se oli aika yllättävää. Mä en muista puhuttiinko me tästä silloin, niin sehän teki jatkopahvislaisia. Oikeesti? Juu. Se tuli niinku ihan puskista. Siis se on ensi kauden vielä. Okay. Se tuli, kun sehän oli ihan puskista, tuli silloin se ensimmäinen, että se jatkaa ylipäätään siis niinku ensimmäisen kauden jälkeen tämän kauden. Nyt se teki vielä niinku yhden jatkopahvin. Niin. Okei, no se on hyvä teille. Se on. Maalivahti, joka pitää koko joukkueen pystyssä. Niin, ja sitten tuo meidän legenda Jesse Joensuu lopettaa todennäköisesti tähän kauteen. No, se on ihan hyvä. Kyllä me tarvitaan, siis Pori tarvitaan semmoinen reikäpää. Mutta onhan se hidas. No onhan se niin hidas. Se on niin hidas. Mutta se on sori jotenkin. Jesse, jos kuuntelet, mutta on se. Jesse varmaan kuunteleekin tätä. No, toivottavasti. Joo. Olisin otettu. Hieno mies. Siis, joo. Niin sitä on vaikea varmaan arvostaa mitenkään niinku vastajoukkueen kannattajana. Jesse on niinku persoonana sellainen, että herättää tunteita ja mulla on niinku semmoinen viha-rakkaussuhde niinku kaikilla raumalaisilla. Ja siitä, että sitä pääsee katsomaan, sitä myllyttämistä, poikittaista tulee ja tunteita, niin kyllä siitä mielellään maksaa. Se on todella merkittävä niinku osa kokonaisuudessaan Lukkaessa niinku tätä Satakunnan paikalliskamppailua. Ja se semmoista tarvitaan siis. Niitä pitäisi olla enemmän liigassa. Niin, semmosia värikkäitä pelaajia. Mut sit kun nyt sitä koetetaan kitkeä kaikilla naurettavilla tuomioilla. Säännöt ja muut säännöillä, kieltää kaiken. Niin ei saada tänne semmosia pelaajia. Ei. Me pitäis varmaan jauhaa joku kerta ihan pelkästään jääkiekosta, koska tästä nyt tulee ainakin aihetta. Tulee. Ja molemmilla lähellä sydäntä se. Niin, ja sitten kun meillä on se hyvä, että me ei kannata sitten samaa joukkueet, niin. Se on totta. Ja vitsi, siis mä otin tossa kipun lääkkeitä. Toi Panacode tossa pari kappaleet, niin. Nyt rupeaa tuntumaan. Nyt alkaa, siis mulla tuli tossa kesken kaiken, niin tuli semmonen olo, että että
siis nää on ihan... No. Kerro vähän toi niille, ketä ei tiedä. Mä en ole ikinä kokeillut, niin... Joo. Mimmosta? No ei siis millaiset vaikutukset? Siis tästä... Kipu lähtee ja... Tästä panakodista ainakin tuli mulle semmonen niinku huono olo. Okay. Semmonen... Tiedätkö, joskus olet varmaan vetänyt joku niksa-överit tai tommoset... Niinku siinä rajoille, että niinku tiedätkö, tulee vitu huono olo, kun on polttanut. Niin tästä tulee semmonen, mutta tää kestää vaan pidempään. Okei. Tää ei yhtään kiva. Sit mä sain tommosia niinku... Kun mun leikattiin luuta, niin mä sain semmoista jotenkin rupes nyt sattumaan. Mä sain semmosia niinku lääkkeitä, mitä... Mä en lääkkeistä tiedä mitään, mutta niitä... Ne on niinku jotain opioideja. Ja ne on niinku semmoista oikein niinku tyrkkää kamaa. Niin tuo aika hyvissä oloissa pääsee noissa olemaan. Mä oon kyllä koettanut sillä, että mä otan sitä ainoastaan kun on pakko. Joo. Kuinka monta kertaa päivässä? No aamusi kun herää ja sitten tossa päivällä ja illalla kun menee nukkumaan, niin kun yöt on ollut ainakin semmosia, että niinku, niin alkaa särkeä. Ei sitä kivunkaan pysty nukkumaan. Niin, se on ihan perseestä. Mut joo, se siitä. Siitä kipuilusta. Joo. Meillä alkaa aiheet ainakin, mulla ainakin alkaa loppua. Siis, tätä ei taaskaan suunniteltu. Tätä kokonaisuutta, niin tässä on sit lopputulos. Jep. Oli ihan mukava päästä tarvitsisi joku punainen lanka näihin saada, niin sitten niin tietäisi jatkaa, mistä jatkaa. Ja löytää aika suunnitella ja vähän niin kuin käsikirjoittaa. Niin ja tääkin tuli nyt taas sillä, että sä soitit mulle tossa 2-3 päivää sitten. Joo, ja eilen vielä laitettiin viestiä, mutta... Et milloin äänitettäisikö? Joo. Ja mun sattuu olla just sopivasti, että Peppi enää töissä ja Mette meni tonne hänen mumilluo. Niin ja mulla oli yksinäinen viikonloppu. Niin oli hyvä sauma tässä. Joo. Pitää löytää aikaa äänityksiin lisää. No nyt mulla on hieman aikaa, kun mä oon tässä sairauslomalla. Mut. Joo. Ei mitään, hei. Kiitos kaikille katsojille. Kiitos. Ja nyt näitte meidät täällä oikein tälleen niinku kameran välityksellä. Pidettiin sumeena tää, koska me ollaan ujoja, niin me ei uskallet ihan näyttää kokonaan. No ei vaan. Mä heitin tähän tämmöisen taustan, kun ajattelin, että tää on kivempi seurata kuin ihan mustaa vaan. Joo, se on hyvä idea. Kiitos kaikille. Jatketaan ehkä toivottavasti nopeammin kuin puolen vuoden sisällä. Ei luota mitään, mutta... Niin, ei luvat mitään. Mutta kiitos kaikille ja oikein hyvää alkanut vuotta. Samoin. Moi moi. Heippa. Pieni voiskärkki. Moi. Moi.